Missä liikuttelet? Ennestään lyödään joku juttu. Okei. Ei niitä ajoa viimaa itsessä menossa. Ryhmäliikuntatapahtuma. Ryhmäliikuntatapahtuma. Russia vielä lähdössä käydään. Huonosti järjestetty matka. Joutuu siellä junaruokaa. Ihan hyvä. Ollaan yleisöaikaa plus. On kun vähän yli 6 aamulla. Mä just soitin kundeille. Kundit heräs just. Tässä on meidän aamupala. Ja kohta lähdetään NRI-messuille. Ensi kerralla lennetään koko joukko Business-Suomessa. Mä oon pesnyt tavata. Se on semmonen projekti, että tai juhannuksen asti yritän saada rasvat mahdollisimman pieneksi. Ja harmikoivii mun coachina. Eikä täytyy saada sen 4 pintaa. Ei 4 pintaa. Katsotaan 10 ja 15. Se on mun enemmän tavoite. Joo, kyllä. Joo, semmonen projekti on. Ja tosiaan ollaan täällä Energy Workoutissa. Täällä on vaikka mitä? Mitä kaikkea täällä on? Täällä on yli 30 ryhmäliikuntatuntia. Täällä on luentoi. Marko piti ruokavalion luennon. Sitten täällä on paljon muutakin luentoja. Sitten täällä on Les Millsin jatkokoulutuksia paljon. Ja täällä on näyttelijäasetteja, esimerkiksi Fitland Finlandit löytyy. Täältä löytyy Reebokkia, Les Millsia. Täällä on todella paljon näyttelijäasetteja hyvinvointi ja liikuntaan liittyen. On tosi sähäkkä tapahtuma. Täällä koko ajan tapahtuu jotain. Kyllä. Täällä on joka puolella talo. Täällä on 5 erilaista pistettä, missä tapahtuu. On toi areena, sitten on yläkerta, alakerta, piha-alue sekä auditoriumissa. Mä katsoin tänne pihaa, että onko se joku kuljuukkojen aamukumppa, mutta se oli juoksukoulu. Se oli toi meidän vauhtisammukko, joka on meidän hyvä yhteistyökumppani. Niitten kanssa on pidetty juoksuklinikkaa nyt. Mä katsoin missä Haatasmaalla ne hyppii, kun se oli tästäkin takana. Joo, kyllä. Se on ollut tosi suosittu ja hyvin vetäläisiä. Porukkaa, paljon teillä on kävijöitä, ootitte vaan käynyt? Täällä on semmonen 1000 pintaa nyt ja me ollaan siihen tyytyväisiä, että paljon enempää ei pystyisi ottamaan. Joo, täällä rupeaa tilat ottamaan sit vastaan. Meillä on nyt jo 80% tunneista loppuun myyty. Se on suosittua kohta. Kyllä, ryhmäliikunta on suosittu ja ei ole alkoholikaan missään tekemisissä. Tämähän on paras mahdollinen tapahtuma, missä voi olla mukana. Ei mitään, kiitos. Kiitos itsemme. Me jatketaan meidän projektia. Kesällä nähdään kukaan kunnossa, kukaan ei. Elikkä ollaan edelleenkin Turussa ja Timo on uuden sali eikä mentori yksi omistajista. Mentor Turku, kyllä. Kerro vähän konseptia, minkälainen teillä on. Eli lähtökohta on tavallaan se, että meitä on tässä 3 valmentajaa, kaikki ollaan oltu PD:tä Turussa semmoinen 20 vuotta ja nyt on kokemuksia siitä, että on ollut täällä lähinnä Turussa töissä noissa isoissa paikoissa ja lähinnä nyt tullut se käsitys, että mitä kanssa tarvii. Eli ei ole pelkästään toiminnallista tai pelkästään laitareenia, vaan meiltä löytyy koko paketti. Ei se ole yhdistetty. Eli näin juurikin, eli sä voit yhdistää hienosti toiminnallisen tämmöiseen sitten eristävää harjoittelua ja vastavarjoittelua, huoltavia tunteja, joogaa. Tehtiin vähän oma sapuna, meillä on spinning-tunti, yhdistettyä sisäkoulutuun ja kelkan työntöön. Eli tosiaan sitten tehty myöskin vähän uusia lajeja. Milloin te tuutte Ouluun? No, nimi enteilee, Mentor Turku on nyt tässä auki ja tätä on ihan tosissaan vähän kaavailtu meidän toimintamalliin. Mikä ettei Mentor Oulu tai Helsinki tai Tampere näin poispäin. Eli ihan on toimintamalli. Ei muilla ole tavallaan, koska ei ole järkeä tähän kilpailuun sitten pelkästään vaan salia avaamaan. Kyllä. Vaan pitää vähän ulospäin jotain muuta. Oulussa kanssa tosi kova kilpailu salien kesken, ei kannata ihan salia alkaa tuomaan. Ihmettelin, kun tämmönen lihaksikas äijä pomppii täällä, että miten se on mahdollista. Hyvä kuntoinen kaveri. Nimittäin se hapottaa lihaksia aina kun vähän enemmän. Aika hapottaa monipuolisesti. Ja tosiaan kun ei vakkirutia, vaan pitää sitten ärsykkää, pitää olla monipuolisia niin kuin tiedät. Kyllä, eli sitä se todella se kokonaisuus. Hienot iso myskyn ikkuu ketterästi. Ja
ravinteet tulee Supermässä ja kenties Mannistakin tulee mentorille myyntiin. Siellä saat Turusta ainakin hakea niitä sitten. Ehdottomasti. Ei mitään, kiitos. Hyvä. Kiitos Marko. Kiitos. Eli hienoa, että teitä on näin paljon täällä ja tää itse asiassa aika pelottava tilanne, kun koskaan tämmöisessä. Tähän tuntuu lähes kansanedustajalta puhemiehen paikalta, kun mä puhun. Mutta ruokavaliosta olisi tarkoitus puhua ja aina parempi, jos kysyttää. Mä voin täällä höpöttää vaikka 2 tuntia, mutta ette välttämättä saa vastausta omiin kysymyksiin. Niin kysykää sitä mahdollisimman paljon. Meillä on aika rajallinen aika, noin 45 minuuttia about, ja ettei kovin syvällisesti voi pureutua näihin asioihin, niin kysykää sitä mahdollisimman paljon. Eli mä oon Savolainen Marko, supermassaksi joskus kutsuttu, mutta niin kuin nähty, niin ei kovin massa ole enää, että aika hoikka poika tällä hetkellä. Mutta melkein 30 vuotta on ihmisten fysiikota muuttanut niin omaa kuin kaikkien muidenkin. Et kokemusta on sen verran tullut tätä alalta. Ja tosiaan, onkohan tätä aika hyvässä kunnossa suuri osa. Puhutaan sekä dietistä että ihan perusruokavalista että lihasmassan kasvattamisesta. Jos lähdetään ihan perusruokavalista puhumaan, niin totta kai siinä on hiilarit, rasvat ja proteiinit. Ja moni pelkää niitä kahta, eli hiilareita ja rasvoja. Ja varsinkin rasva on ollut pitkään semmoinen pannassa oleva juttu, mutta se ei ole niin paha kuin sitä puhutaan. Eli jos lähdetään rakentamaan ruokavaliota, niin vähintään 20% tästä on rasvasta. Vähintään, sen alle ei kannata mennä. Koska silloin ne hormonitoiminnot sun muut siellä alkaa häiriintyä ja homma ei toimi sitten enää. Jos mä keskityn niin semmoisen heitä arvion rasvamäärästä, niin gramma per painokilo noin yleisesti voisi olla hyvä määrä. Ja sitten proteiini, sitä pidetään taas hyvänä, mutta tullaan siihen, että kaikki missä lukee proteiini ei ole niin terveellistä välttämättä. Että jos siellä kaupassa on niin vaikka joku proteiinisnack, niin mä ostasin mieluummin oikean sipsipussi ja ottaisin herasien päälle. Paljon paremmin makusta, ihan sama asia. Se proteiini ei tee sitä terveellistä. Proteiinista taas puhutaan kuinka paljon sitä pitäisi olla, niin keskimäärin liikkuu ihminen 2 grammaa painokiloa kohti. Ja sitten loput jää siihen hiilaleihin. Tää liikunnan määrästä, mitä vähemmällä, mä suosittelen, että punttireeniä käytetään pääsääntöisesti vaan. Mitä vähemmällä norma, niin kun aerobisella liikunnalla pääsee, niin sen parempi. Koska dietissä on 3 semmoista asiaa, mitkä on tärkeää, mitä sitä haetaan. Ja monelle yllätyksenä tulee, että se ei ole rasvanpolttajien numero 1 siinä. Vaan on lihasmassa säilyttäminen, rasvan palaaminen ja reenitehojen pitäminen. Ja menee siinä järjestyksessä. Ja miksi näin? Sen takia, että mitä enemmän meillä on lihasmassaa, niin sen paremmin meillä on perusaineenvaihdunta. Eli me levossakin poltetaan enemmän kaloreita. Et sen takia se on niinku prioriteetti numero 1. Sen eholla mennään, että lihasmassa säilyy mahdollisimman pitkälle. Oli ihan kisailija tai normi-ihminen ihan sama, että sillä ei ole väliä. Tosiaan sen jälkeen tulee rasvanpoltot ja treenitehot. Treenitehot sen takia, että jos ne alkaa tippua, eli että jaksa kovin hyvin, esimerkiksi samalla painolla reenata normaalisti, ne alkaa niin romahdusmaisesti tippua, niin silloin tietää, että ollaan aivan liian alhaisella kaloreilla tai liian paljon kulutusta. Eli keho alkaa mennä kataboliseen tilaan, että se alkaa enempikin syömään sitä lihasmassaa ja sitten taas perusaineenvaihdunta hidastuu ja sitten taas tulee kaikkia muita ongelmia mukaan. Mutta ainakaan pitääkää mielessä lihasmassa, että se on tärkeää ihan kaikilla meillä. Jopa lääkärit on onneksi huomannut sen nykypäivänä, että mieluummin vähemmistä aerobista liikuntaa ja punttisalia huomattavasti enemmän. Se on lihaskuntoon, niin mitä vanhemmaksi mennään, niin se tärkeämpi se on. Jokainen ymmärtää, että jos sitä lihasta ei ole, niin ei sitä jaksa liikutella enää kohta kauan kanssa. Jos ei siellä niin ole. Vähän murkulaa joka paikassa. Kofeiini ja joku ANT-sitraatti esimerkiksi, niin se vaan toimii. Mutta sitten taas kaikki maailman uutteet sun muut, niin ei ja CA sun muut. CA, jos teillä on ylilihavia jylsijöitä lemmikkilä, niin niillä se jostain toimii.